päivää. Tällä kertaa minä olen tällä Aten-kanavalla vierailujen tähtenä ja arvostelen tällaisen tuotteen kuin Espresso Monster. Katsotaan. Ei maistu yhtään energiajuomalta. Maistuu vain kahvilta. Viileältä kahvilta. Tosi hyvää. Suosittelen kovasti. Itse en energiaa käytä. Huippua. Suosittelen 5/5. Morjesta. Tällä kertaa tutustumme tämmöisen Nespreson mainostamaan tuotteeseen. Avataan kunnolla. Avautus. Tää on hyvää. 5/5. Tämmöinen City Marketista saatava 7up Jeffi. Oho. No kylläpä se nyt vuotaa. Tosiaan. Maistaa. Maistuu vähän niinku perus 7upilta, mutta sit se maistuu joku kirsikalta. Niin kuin pitääkin. Koska hinta on 2 €. Se laskee vähän pihvi. Sitä 4/5/5.